vaan taas kaikille meikäläinen on Bibi Flower ja koulu on loppunut juuri äskettäin, joten niin nyt ollaan taas pelaamassa Pokemon Gota ja tässä videossa yritetään saada nää Eggit hätsättyä. Kaikki 9 5 kilsan eggiä yritetään nää hätsätä tässä videossa. Joten ei mitään muuta kuin lähdetään vaan käveleen päin. Ja mehän ollaan tässä kyllä kävelemässä kumien. Tähän näin. Siellä spawnas Rosie, mikä muukaan. Mitä hittaa, huono CP. Ai en ikinä saanut näin iso CP Rosie. Tän pitäis kysyä tässä. Eli se muuta, että kysyy siinä. Tää säästetään ihan hittomaan saattaa potestia. Se pitää laittaa ihan vaan noin, että ei pysty vahingossakaan transferaamaan. Mä saadaan transferottaa sen verran transferaamaan. Sitten tääkin on tarpeeksi huono hyppy, joten ei muista mitään. Tässä on tää. Nyt me saadaan mä oon sitä liian kaukana, minkä ihmeen sen takia. Jos mulla kartoitetaan niin. Kattokaa talousaalin. Näitä ei tarvita yhtään. Näitä voisi olla yksi. Koskahan niitä alkaa rukisemaan ihan kohta. Egeja alkaa rokisemaan kohta pian. Ja sitten saadaan paukutella niitä egejä. Mun ääni voi olla pikkasen huono, meinaa tää YouTube väärentää mun ääntä pikkasen. Se on oikeesti. Älkää valittako, jos mun ääni on hieman käheä näissä jutuissa. Taas Rosie. Mitä voi olla enää mahdollista. Joka päivä saan Rosieta. Kerran mä löysin Hypnon. Se oli juuri äsken, minkä mä transferasin sen Hypnon. Sen 834 CP Hypnon. Niin sen mä löysin ihan vaareltina. Eli vapaana. Oho. Tossahan oli kyllä saksasta panttia. Mä tsekkaan. Saa. Ketä heittää pulloista saa panttia? Mites kun mun käydä nyt kaupassa? No joo, tuskin tässä on niin kaukana kaupat, että turhaan mä sitä kannata. No niin, nyt mä itekin heitän pullon. Kuka sanoi juuri äsken, että muut heittää pullon maahan ja sit ite heittää pullon maahan niin kuin minä. Omakin tyhmä. Nyt nää eggit. Se on sitä kiinnostavinta aihetta nyt tässä, että koska ne hätsäytyy. Toivottavasti ei akku lopu kesken. Tästä meinaa aika nopeasti tää akku. Pitää alkaa kävelemään lujempaa. Että päästään nopeammin. Rosie tulee tuonne Pokestopille ihan sitä varmana. Mä oon niin varma. Tosiaan mä kuvasin aamulla videon ja nyt kun mun koulu loppui, niin mä kuvaan taas video. Eli näitä videoita tulee aina minimissään kerran päivässä, joka minimissään kerran viikossa ja maksimissaan niin paljon kuin mä haluan. Joten tässä saattaa kestää aika kauan. Kerran mulla kesti 2 viikkoa tehdä yhteen videoon. Mulla ei ollut tilaa ja mä en keksinyt miten tehdä videon, koska mulla oli kaikki videot yhtä aikaa lataamassa. Niin sitten multa yhtäkkiä kaikki epäonnistui kaikki videoihin, joten mun
mun piti poistaa ne ja tehdä uudet. Sen takia nyt on vähän yhdessä videossa kuluu 2 viikkoa ennen kuin tuli toinen video. Pahoittelen siihen videoon. Mutta kumminkin tähän pääasiaan eli näiden egien hätsäilyyn. Toivottavasti täällä kuuluu. No, ihan hyvin täältä kuuluu. Koska tässä aukeena. Mikä kauhean pitkä matka enää. Otetaan sitä Pokestopista. Saanko mä se jo? Ihan. Nyt pitäis saada jo. Kyllä. Vähän vain. Miten se sitten taas saa poistaa vähän se kama, ettei tuu ihan täyteen. Niin oli, koska nää egit lataa. No niin, nyt nehän on ladannut jo. Eli enää 3 kilometriä ja 700 metriä. Hetkinen, sanoinko mä 3 kilometriä ja 700 metriä? Ei kyllä ole niin paljon. 370 metriä. Ei se mitään 3 kilometriä, mutta 370 metriä enää, niin aukeaa aikamoinen egikuorma. Aikamoinen tukkokuorma sieltä aukeaa. 8 egiä aukeaa. Sitten mun pitää tähän yhteen vielä kerätä näitä kilsoja vielä, niin sitten mä saan senkin auki jälleen kerran. Magnemaitti löytyi tuolta. Onko mikä mun vanha magnemaitti on? Mikä se on? Mikä? Et oo tosissaan. Näin huono CPU mun Hei, mä saan magnetoninkin. Mähän saan magnetoninkin. Sitten kun mä saan ton magnemaitin tuolta, se tulee aina sinne. Tai lähes aina. Lähes aina tulee. Mutta ei aina, mutta lähes aina on se magnemaitti. No, sinne tulee yleensä Nidoran naispuolinen. Eiku siis Nidoran miespuolinen siis. Sinne tulee yleensä se. Eli se pinkki Nidoran on miespuolinen. Niin, sekin tulee sinne aika usein, mutta nyt ei kyllä tuu. Koskos noi egit oikein hätsääntyy? No, ne varmaan tulee sitten kohta. Mä saan muuten 19 levun ihan just. Veikkaisi kun ne egit on mennyt, niin mä saan 19 levun. Veikkaa sen verran niin. Täällähän on Psyduckikin lähellä. Sitten ollaan saatu jo toinen Psyduck, jos sit saa spawnaa vähän johonkin. Sitten ollaan jo tänään 2 Psyduckia saatu. Mut se magnemaitti, siitä mä oon ihan varma, että se spawnaa kuten spawnas. Se spawnas, mitä mä sanoinkin. Se ei kyllä mikään kauhean iso CPU, mutta voihan kuvitella, että se voisi olla iso CPU, mutta ei kyllä nyt ole. Miten tuommoinen magnemaitti voi päästä pakoon? En tiedä. Mitä? Et ole tosissas. Mä olisin saanut magnetoni, joka... Ja se buffas. Mä olisin saanut magnetonin. Ei. Kuin mä en ottanut sitä Great Ballilla? Miksi minä en ottanut sitä Great Ballilla? Mä olisin saanut magnetonin.
Voi juman kauti. Koska nää ekit nyt hätsäilee. Oho! Sehän meni nopeasti. Sehän meni muuten nopeasti. Ihan sairaan nopeasti. En olisi kyllä ikinä uskonut, että noin menisi. En olisi ikinä uskonut, että se menisi noin nopeasti. Toivottavasti sitten aukeaa kohta. Toivottavasti on tarpeeksi vähän GPS päällä, että ne ei tule myöhässä. Voi jumalan kekka. Joppe yhteen mukaan. Sairakin. Koskahan se sairakin sitten tulee. Veikkaan, et se ei tuu kyllä vielä. Koska nämä ekit oikein hätsääntyy 100 metriä enää. Ja nyt on kulunut ainakin jo 50 metriä. Come on. Mä olin tuolla silloin. Nyt on kyllä ainakin 50 metriä kulunut. Pakko mennä. Pakko vaan jaksaa ja mennä kunnolla. Ettei vaan akkukaan lopu kesken. Se olisi aika paha juttu, jos akku loppuisi kesken video. Sille ei ole kyllä mulle ikinä käynyt, mutta vaikka mä en oo unsupannut silloin videoa aina kun on käynyt, niin mutta harmi, mutta ei ole käynyt. Ja tää, miksi mä et harmi? Siis se on juuri ei harmi. Se ei ole juuri harmi, jos mulle ei oo käynyt niin. Mihin toi Psyduck tulee? Mä en oikein tiedä. Ei kai se tulee tonne. Tonne tulee yleensä aika paljon kaikkea tämmösiä kaikenlaisia sattuu-pokemoneja. Mitä sattuu vaan. Kaikennäköisiä semmosia pokemoneja, mitä vaan sattuu tulemaan, niin kaikkea semmoista. Joskus sinne tuli Lapras, mutta se oli Nearbytsa. Niin mä olin mun kaverin kanssa. Niin me lähdettiin Lapras Nearbytsa. Niin se olisi kyllä tullut tonne. Mutta se testipokona sinnekin muualle, koska me ei ehditty menemään silloin tonne. Niin me oltiin jossain tuolla. Niin kun mä asun tuolla, niin me oltiin tuolla. Ja sitten se oli jo pois Nearbytsta, joten se varmaan jo buffasi silloin. Se varmaan silloin häipyi jo tästä paikasta. Mikäli nyt olikaan siinä, jos oli. Kunkin elämä. No ei kai toi Psyduck tulee nyt tähän. No niin. Hei, nyt on kyllä mennyt jo 100 metriä ihan takulla. Koska noi egit hätsääntyy. Nyt on kyllä jo mennyt. Jes. Eka egi. Nyt toivotaan jotain hyvää. 5 kilsaiki. Jotain hyvää, Growlite. Ei. Et ole tosissasi. No jaa. Sitten seuraava. 5 kilsaiki. Tää on toinen. Ponita. Yes, Ponita. Yes. Mikä se peki? Niin, ihan hyvä. No niin, nyt jotain eeppistä. Hei oikeesti. Mitä sä annat mulle? Sä annat mulle jotain
Nyt mä saan evoluotua. Niin. Eli tää olisi vissiin 4. vai 5. Mikä? Voi hitto, tää taas bugii. Raihorn. Ihan se niin hyvä tääkin oli. Sitten, eikö tää ole 6. tai 5? Mä en oo varma. 6. tai 5. Mikä? Toi vaikutti kyllä ihan Bellsprout eto tosissas. Sit, tää on viimeinen varmaan. Tää on varmaan viimeinen. En oo varma. Mikä sieltä tuli? Mä en kuulu täältä. Nidoran. Tää on ihan semi hyvä. Kunhan paljon kändejä, mutta ei siitä tullut kauheasti. Vieläkin! Ja sit tän on pakko olla viimeinen. Tätä mä en olis oottanut. Mä en olis oottanut kyllä tätä. Vanha kunnon Venonat, se yllättää. Mitä? Siis vieläkin! En olis ikinä uskonut, että tulee niin paras. Taas paras. Nyt ei kyllä voi tulla enempää. No niin, sieltähän se tuli. 19 levu. No niin, nyt ei voi kyllä enää tulla. Juu, ei tule. No niin, täällä on aika paljon vielä enää käytös, että siinähän ne ekit oli, mutta sit tsekatas täältä kaikki mitä me saatiin alkaa Ponitasta siis. Tästä Ponitasta alkaa kaikki mitä me saatiin. No, jotain hyvää ainakin saatiin. Tää paras transferataan. Se mikä hyvä paras. Onks toi Nidoran parempi kuin mun Nidoran? Ei ollut parempi. Tosiaan. Entäs toi Shelder on kyllä parempi kuin toi niin. Eli sitten vielä Raihorn ja Ponyta tarvitaan kyllä. Ei saada evolvattua. Venonat ei saada evolvattua. Hei. Tää on huonompi sieltä. No, ei mitään kyllä huonojakaan. Ei voi sanoa, että olisi ollut huonot. Oli itse asiassa aivan hyväkin. Oli aika hyvä. Pakko sanoa. Nämähän oli ihan hyväkin. Kyllä mä olisin veikannut, että parempiakin olisi voinut tulla. Kyllä parempiakin olisi voinut tulla. Kyllä niitä parempiakin olisi voinut tulla. Mä sanoin, se oli varmaan jo mun miljoonas kerta, kun mä sanoin, että olisi niitä parempiakin kyllä voinut tulla. Raihorni. Tää mulla olisi. No niin. Ponita tääkin oli ihan semi hyvä, että tuli. Toi Ponita meinaa. Shelderkin oli ihan hyvä. Pieku on hyvä CP. Niin toi. Ei kun hetkinen, mä en sano Eikistä. Otin mä sain kyllä Eikistä. Tääkin on ihan hyvä CP. Sitä mä vaan en ihmettele, että miten iso CP persi. Tää saadaan tää Bellsprout. Siinä taisi olla kaikki. Ja saatiin Egeistä. Kyllä. Näin oli. Mutta sitten vielä viimeinen Egi. Viimeinen Egi on tulossa. Vihdoinkin kaikki sitä odottaa, että se tulee. Sitä odottaa jokainen ihminen, joka on maailmassa. Multa loppuu hakku jo. Pitää käydä nopeasti hakemaan toi. Onks toi pitkä otto vai pitkä otto? Joo, kyllä se on pitkä otto. Sitten saadaan toi pitkä Egi seuraavassa videossa. Ei nyt ehkä seuraavassa videossa, mutta ainakin toisiksi seuraavassa. Mä teen aika paljon Pokemon Go-videota, koska toivottavasti tulee joku hyvä pitkä otto CP. Eikä sitten kumminkin otetaan nyt se, että toi saadaan pitkiä noita kändejä. Että saadaan pitkiä ottoa kerätä, koska toi on aika iso CP, mutta ei todellakaan mikään hyvä CP, mitä voisin sanoa. Että
ei oo mikään hyvä CP. Siitä on ihan varma. 100% varma. Ei kyllä oo mikään hyvä CP. Pitskei. Vaikka se on mulle kyllä aika iso CP. Ja on vain mulle iso CP. No ei kyllä mulle oo ihan kauhean iso CP, mutta kuinka paljon mä oon sanonut magikartteja. Kai mitään. Mitä hittoa verottaa? 15. Mikä? Kuinka paljon mä oon niitä saanut. Ja niin, tähän videoon mä haluaisin kyllä vielä, mä haluaisin tännekin hätsätä tähän videoon vielä. Ja se tulee ehkä onnistumaankin. Mä en ole kyllä ihan varma, että tuleeko se onnistunut. Kyllä pitäisi tulla onnistumaan. Toisin, että sieltähän se tuleekin. Nyt joku hyvä CP. Ei! Tää oli ihan pelkkää huono CP. Mikä? Ei tämä ole edes. Tämä ei ole edes se 400 CP. Kyllä melkein, mutta ei siis lähellekään. Melkein 400 CP, mutta ei ole. Jos ei se menisi Great Ballollakaan, niin kyllä sit on jo aika ihme, jos ei mene Great Ballollakaan. Kun sentään se edes meni sillä Great Ballilla. Käydään nopeasti tää lenkki vaan nyt tästä, että käydään nopeasti tää lenkki nyt tästä tämä lenkki. Ja sit mennään ensiksi mennään tuolta tonne. Sitten mennään täältä tätä pitkin tonne. Ja sitten käännytään tosta ja mennään siitä takas tohon mun kotiin. Joten kumminkin laitetaan se lenkki pyörimään, että toi egi hätsättyä. Mä tohon ton 9.5 kilsan egin vielä tähän videon hätsättyä, niin siitä olisi aika makea video. 9.5 kilsan egin hätsättyä. Se tulisi aika makea video kyllä. Ihan sairaan makea video. Aika hyvä video. Kumminkin. Käveles tässä nyt. Toivottavasti akku riittää sen verran, että toi saadaan hätsättyä reikin. Toivottavasti akku riittää. Kyllä sen pitäisi tähän riittää. Ei tästä niin. Tästä on suurin piirtein 370 metriä. No, no. Kyllä sitten sen verran, että on, tai sitten vähemmän, mutta toi lataa sen verran nopeasti toi egi, että kyllä me päästään tästä helpolla. Me ei ainakaan vaikealla kyllä päästä. Helpolla päästä, mutta ei vaikealla. Tai ei me kyllä niin helpolla päästä tästä. Pitää vain niin paljon toivoa, että toi akku riittäisi tarpeeksi. Täällä tulee ihan tarpeeksi kylmä ja vaan etsimään Pokemonia tai hätsäämään sekin. Sinne tulee jo tarpeeksi kylmä vielä, että ei kannata kauheasti mennä etsiin Pokemonia, mutta minä sen kun vaan menee millään ilman vaan satais vai ukkostais kaatamalla, mutta minä etin ainakin joka päivä ainakin 2 kertaa. Ja tänään mä oon etsinyt tällä hetkellä ainakin, jos lasketaan yhteensä, niin 2 tuntia. Etsinyt Pokemonia tänään. Nyt on aika vähän akkua, voi pirikulee. Saadaan vaan nopeasti toi egi nyt vaan siihen malliin, että
hätsäyttyä sekin. No, 9%. Tästä ei kyllä kauaa vie ennen kuin se akku loppuu. Ja tästä ei kyllä kauaa siihen hommaan vie. No niin, tulisitko kiitos? Voi ihan helkutti. Mähän saan kohta Crowlitenkin tonne Crowliten kändi. Kohta saan senkin. Ja se akku vaan riittäisi, että ei vaan loppuisi vaan kesken se akku. Katos nyt, että millä lukemilla tää nyt on. Edelleen tää on vieläkin täällä samalla lukemalla. No, Pohjanmaan kotipihassa ja sitten se varmaan aukeaa. Sekin. No niin, nyt se lataa, please. Se lataa äsken. No niin, ei, vieläkin samalla lukemilla. Onko se sama? Vieläkin. Se pitäisi aukea ihan näillä lukemilla, ihan just niin. Eikin pitäisi aukea ihan näillä hetkellä. Taikka ainakin, jos ei se aukee 20 sekunnin päästä, niin oikeesti. Helkari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Joo, se ei auennut, joten riittää nyt vielä hetki. Että se aukeisi. Tää tyyppi kävelee tässä itsestään niin niin. Pakko aueta ihan näillä hetkillä. Ihan pakko aueta. No nyt on niin hiton pakko. Hitto 6% saakku, no niin. No niin. Nyt on pakko. Ihan pakko aueta. Ihan pakko. Niin nyt on pakko. Mä lupaan sen, että se aukeaa ennen kuin tulee 5%. Tai minä yritän aavistaa sen. Juman kauti. Toivottavasti tässä ei käy niin, että menee kaikki laskuun. Kaikki menee pieleen. Jos minun on pakko mennä sisään ja laittaa laturiin. No, ei se kyllä minua haittaa, mutta mä vaan niinku lataamaan sitä kännykkää, että ei mene huonosti asiaa. Niin siinä meni. Mä olin kuvaamassa videota, niin akku loppu. Ui herranjestas, 5 saanut, niin nyt on pakko mennä nopeasti. Missä mun avaimet on? Ui, älä vaan sano, että oi juman kauti. Eikö mulla ole avaimia mukana? Helkutti. Eli meidän on pakko jäädä tähän penkille nyt istustelemaan ja odottamaan vain, että se egi aukeaisi. Oikeasti, mä laulan maamme laulun, jos vain ei riitä akku. On pakko hoitaa ovikello. Jos ei ketään tule avaamaan, niin voi vittu saatana. Oho, anteeksi, mä kiroin, mutta nyt on pakko vähän
kiroillaan. Joku aukaisemaan. Mulla ei ole täällä havaimia ja ei ketään tule aukaisemaan. Nyt kyllä tulee kauhistuttava olo. Kun ei aukea, ei ole avaimia. Akku on ihan just tyhjä. Ja kaiken paljon ketään ei tule avaamaan ovea vielä. Voi helekutti. No niin. Miten se ei voi vain aueta nytten? Miten se ei voi aueta? Tää mun tyyppi kävelee tässä vaan ihan muille maille. Mitäs pitää? Ok, mä rupean juoksemaan vaan. Noniin, pakko juosta ympyrää. Pakko saada hiki auki. Hätsähtää nopeasti. Pakko saada hiki nopeasti auki. Mä juoksen tällä mun pihan ympäri vaan koko ajan. Noniin, jes, se aukee. Nyt on hyvä. Ei. Mä en olisi ikinä odottanut, että näin huonoa tulee sieltä kaiken tämän jälkeen. No. Sentään saadaan evolvattua. Se. Mutta ei tässä videossa, vaan seuraavassa videossa meinaa. Saitaisko pikkasen poverupatettua? Kyllä me saatais tätä poverupatettua. Tää Grovlite. Mä oon nimennyt tän Arkanoiniksi tän Grovliten, mutta kumminkin tätä voitais poverupata. Meinaan tästä sais 700 C-päisen ja se olisi aika kova Arkanoin sitten tulisi siitä. Kumminkin tää video ehkä taitaisi olla pikkuhiljaa. Oho, vara. Tää video taitaisi olla pikkuhiljaa tässä ja jos tykkäsitte videosta, niin painakaa ihmeessä peukkua ja tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Jos haluatte tilata kanavaa, niin tilatkaa ihmeessä. Te voitte ilmoittaa kommentissa mitä haluatte nähdä ja mitä haastavia, mitä hankkeita, mitä blä blä blä. Mutta kumminkin se video taitaisi olla tässä ja se olisi moro!